Kaka. Laitaks keitolle? Pystyn lähteä yhtään mihinkään, kun Sami on siellä iltalukiossa. Siis, ei mut oikeastaan rahaakaan. Meni just 5 000 niitä muksu vaatteisiin ja vaippoihin ja johonkin aktivoiviin leluihin. Joo. No mut hei, nähdään sit tosiaan silloin 17 vuoden ja 10 kuukauden päästä. Pystyisit siellä vähän jeesaa noita pyykkien kaa? En pysty. Please, mä en oo nukkunut 3 yötä. En mä oikeesti kerki. Mun pitää lähteä. Ja sulla on muuten jotain tossa. Et nyt menis ihan vielä, hei. Kaikki ok. Mitä sä sulla edes kiinnostaa? Mä pilasin sun perhe-elämän. Hei, lopeta jo toi tinkuminen. Tää isyyshomma selvitetään nyt.